Me pelataan jalkapalloa. Mitä tämä on? Tämä on Drive Ahead. Jalkapalloseikkailu osa 1. Hui. Yes. Wow. Mä oon sininen. Sieltä tulee pallo. Hei. Hei hipsulan. Ei. No. No. Where's the guy? I'm PewDiePie. Joo, en todellakaan ole PewDiePie. Tää ei mene mihinkään tää tyyppi. Nyt. Where's the guys? I'm PewDiePie. Saaks mä leikkiä PewDiePieta? Ai. PewDiePie on kiva leikki. Älä mene pallo sinne maaliin. Tää on niin Tää on niin... Ei! Tää on niin surkea tässä. Ui, eikä. Miksä... Esto! Punainen kortti! Joo, tää on mun eka kerta, kun mä pelaan tätä. Joten... Yes. Hyvä, se menee sinne. Ei! Mä missasin sen. Ei! Nyt! Goal! Hei, älä nyt kämppää sentään. Kiva! Vedät vaan omari. Näköjään omarit lasketaan. Kiva tietää. Kengestä pitäisi saada just maali. Toi oli maali. No just. Ei. Hyvä, oikein sen suuntaan meet. Hyvä, ei. Ei. Ui. Mä en edes pääse tästä pois. Nui. Kiitti. Enää yksi. Toi lähellä. Sitten on vaan joku Lionel Messi. Mun vastuksena. Ja voitto! Wow! Otetaan tietysti uudestaan. Ja me pelataan jalkapalloa. Mutta ei mitä tahansa jalkapalloa. Vaan Drive Ahead. Futista. Onko se sama ärsyttävä tyyppi, jonka mä voitin niin helposti? Ootko sä se sama ärsyttävä tyyppi, jonka... Mitä? Mikä sinulla pallo on? Ai... Tää ei ole... Kiitti. Hiljaa. Noin. Mut hyvä juttu tässä on se, että se ei kuole. Ui. Peruuta vähän. Jop. Onks toi ensikertalainen? Taitaa olla. Tää on mun toinen kerta. Ette voi sanoa mua hyväksi. Miksi se maali on niin lyhyt? Se on liian matala. Ja tietysti toi menee maaliin. No. Yes. Ei. No. Tää oli aika varma häviö. Tappio. Mä vedetään niinku omareita tai ottaa sillistä. Sä paljastut, sä oot Hannu Hanhi. Kuka muukaan toi olis kuin Hannu Hanhi. Ui, kiva. Eikö se on Aku Ankka? Ei se voi olla, se oli ihan hyvä tuurinen välillä. Se on Roope Ankka. Sen tuuri on ihan semmin hyvä. Hui, ei. Vai onko hän PewDiePie? Kuka sen tietää?
Onko hän naamioitunut PewDiePie? Ui. Noin. Nythän mä spavnasin. No. Tää on tosi kiinnostava video. Ja se ei yhtään. On noobi. Please. Sanoin, että sä oot noobi ja sä pelaat ekaa kertaa. 3. kerta. Tässä on 3 erää. 1 ollaan hävitty. Ja 1 ollaan voitettu. Jos tää 3. erä voitettais, niin mä olisin iloinen. Mitä? Toi vaan syöksy silleen. No. Okei, vielä 1, jos mä en voita tätä. Jos mä en voita tätä, niin sitten tulee lisää ratkaiseva. No. Ei tässä tarvitse tehdä mitään, kun tässä pitää luoda puolustaa. Sitten. Yes. Hätyni. Keltainen. No. Ei. Mitä? No toi oli hieno pusku. Se ei vielä mennyt maaliin. Mun puskua ei arvosteta. Hyvä. Yes. Vedä Omari. Mitä? Mä sinkosin tänne mun omalle kentälle. Maaliin. Mikä taklaaja? Ja hyökätään. Miten toi ei mennyt? Yes. Kiitos, että katsoit. Muistakaa tykätä videosta. Tää video oli tässä.